Tervehdys. Sosiaalisen tai epäsosiaalisen median puolella, varsinkin Twitterissä, on ollut tällä viikolla kovin hiljaista. Aluksi näytti siltä, että syynä on pääkaupunkiseudun niin sanottu hiihtoloma, mutta sitten selvisi, että Twitterin tavanomainen älämölökuoro ei keksi oikein mitään sanottavaa siitä, että äärioikeistolainen sekopää käy Hessenissä ampumaan kurdeja. Saksa on tunnetusti muukalaisvihamielinen maa, kysykää vaikka Koneen hissikauppiaalta. Alkuviikosta Koneen miljardikaupat suorastaan syssähtivät. Kävi vähän niin kuin Seppo Rädyn keihäälle muinoin. Täällä kotimaassa ulkoministeri Pekka Haaviston menettely Al-Holin asiassa päätyy sittenkin poliisin tutkintaan, kun perustuslakivaliokunta teki poikkeuksellisen esitutkintapyynnön poliisille. Tätä on monikin kummastellut, mutta itse asiassa voi kysyä, että oliko perustuslakivaliokunnalla enää muuta vaihtoehtoa sen jälkeen, kun asiaan sotkettiin jopa presidentinvaalit. Ja on tässä nyt se hyvä puoli, että asia tulee kerralla selvitetyksi. Ja hyvä puoli tämä on myöskin Pekka Haaviston oman oikeusturvan kannalta. Eipä jää sitten mitään puttia matkaan. Ja kolmanneksi vielä hyvä juttu tämä on myös perustuslakivaliokunnan oman uskottavuuden kannalta. Eihän Suomi nyt sentään ole mikään Amerikka, jossa oikeutta jaetaan puoluekantojen mukaan. Vai onko? Suomi sai kuin saikin ajoissa liikkeelle tukianomuksen EU:n tukirahoihin tunnin juna ratojen rakentamiseksi tai rakentamisen suunnittelun jatkamiseksi Turkuun ja Tampereelle. Helsingistä siis. Eli kyllä sieltä ainakin jotain ratoja varmaan on tulossa. Sitten pitäisi enää linjata itärata tai itäinen rantarata Kouvolan tai Kotkan kautta. Ja Kymenlaakson kaupungit ovat siinä niin pahoin juntturassa, että eihän tässä enää auta mikään muu kuin järjestää tunnin juna Kotkasta Kouvolaan ja päinvastoin. Ai että se kestää nyt vain 45 minuuttia. No, sittenhän se tulee tosi halvaksi. Tampereella taas puuhataan kaupunginvaltuustossa ihan ilmastohätätilaa. Ja tätä ovat jotkut jo irvailleet, mutta kai siellä nyt pikkuinen hätä tulee, jos rivitalot valuvat vaakkolampeen ja Näsijärven jääpeitä kesti noin 2 tuntia tänä talvena. Eihän siellä kohta puutu hätätilasta muu kuin, että helmikuussa sataisi lunta. Kyllä näin on.